Tervetuloa taas tänne Leffahullu podcastin pariin. Tällä kertaa jatkuu pitkästä aikaa haastattelut. Kävin katsomassa uuden Vares X-elokuvan ja pääsin haastattelemaan sen tekijöitä. Ja näitä haastatteluja tulee nyt 3 osassa. Ja tässä ensimmäisessä haastattelujaksossa haastattelussa nähdään itse Vareksen näyttelijä Leo Sjöman sekä Mikko Kouki, joka näyttelee Vares-maailmasta tuttua poliisia. Heidän kanssaan juteltiin hieman Vares X-leffasta, mitä Vares heille merkitsee tai onko Vares miten tuttu heille kirjoista, leffoista ja niin poispäin. Ja puhuttiin ihan vähän myös onko herroilla aikaa katsoa leffoja ja mitä leffoja he on kenties viimeksi katsoneet. Mutta sen pidemmittä puheitta mennään haastattelujen pariin. Eli meillä on täällä itse Jussi Vares, Leo Sjöman. Mahtavaa taas nähdä. Viimeksi puhuttiin Vares-sarjasta, nyt meillä on Vares-elokuva. Mites näin pääsi käymään? No, tämä on ollut idea tuolla Solarin päässä Markus Selinillä tehdä myös elokuva ja sitten onnekkaasti oli TV-sarjassa mimiroolin tehnyt, niin päädyin myös tähän elokuvaan. Siinä se kai lyhykäisyydessään. Mitä sitä muuta tarviikaan sanoa? No mites nyt kun tuli tämä Vares-elokuva, niin oliko sitä jotenkin erilaista tehdä sitten kuin sitä sarjaa, mitä te myös teitte, tai millaista on olla Jussi Vares? No tuohon sarjan ja TV-sarjan ja elokuvan eroavaisuuksiin, niin meillähän on oikeastaan ollut pitkälti sama työryhmä tekemässä, ja meillä on työryhmästä iso osa myös turkulaisilta, Turussa ollaan kuvattu, että oikeastaan tänne palaaminen ja elokuvan työhön niin kuin palaaminen niin ei tuntunut kovin erikoiselta. Tuotantorakenne oli aika pitkälti sama, mutta toki tarina on eri ja siinä mielessä luo aina oman maailmansa. Että ei valtavaa eroa muussa kuin tässä formaatissa. Ja hyvältä on tuntunut tehdä tuo Vareksen rooli. Se on tietysti kiitollinen paikka näyttelijänä saada tämmöinen iso rooli, jossa pääsee tekemään pitkän kaaren. Ja näyttelijänähän se on aina hieno homma, jos on paljon aikaa työskennellä sen roolin parissa. Ja näin on nyt tämän kohdalla käynyt, niin se on hieno homma. No miten Vares sul entuudestaan oli tuttu? Onko elokuvat nähty, kirjat luettu, tai teitkö jotain taustatyötä just ennen kuin aloitte tekemään tätä elokuvaa tai sarjaa? No, mä oon nähnyt ne elokuvat jo kyllä aikaisemmin, että mä oon nähnyt ne oikeastaan silloin, kun ne on tullut ulos, että olin sillä tavalla tietoinen kyllä niistä, mutta en mä niihin palannut tämän elokuvan tiimoilta. Että mä aika alusta saakka oli selvää, että tehdään omaa versiota Vareksesta ja meillä on uusi käsikirjoitus ja uudet käsikirjoittajat toki Reijomäen kirjojen pohjalta, että koko konseptin luoja on sama, mutta tässä on iso rakenteellinen muutos siinä mielessä tapahtunut edeltäviin elokuviin, niin ei se ollut semmoinen asia, että mä olisin sinne palannut. Enemmänkin me lähdettiin yhdessä tämän työryhmän kanssa ja ohjaajan ja käsikirjoittajan kanssa miettiä, että mikä tämä meidän Vares on. No, miten sitten tämä teidän Vares, miten se sitten eroaa esimerkiksi niistä aikaisemmista, miten sitä on tuotu sun mielestä niin kuin nykypäivään? No se tietysti on niin kuin varmasti katsoja-arvioitavissa, että mähän olen tämän tuotannon sisällä ja toiminut tässä niin kuin tietyssä tehtävässä, niin mä katson sitä kyllä sen niin kuin oman työni kautta. Et mä en tiedä, että onko se nyt niin mielekästä arvioida sitä, että mitkä ne eroavaisuudet on niin kuin edeltäviä elokuvia. Sanoisin näin, että kannattaa tulla elokuvia katsoa. Tässä Vareksessa 10. elokuvassa on vauhtia ja vaarallisia tilanteita ja tämä on niin kuin tämmöistä, tässä on actionia, tässä on komiikkaa ja se on semmoista, mitä ei suomalaisessa elokuvassa niin usein nähdä. Et musta sen takia kannattaa jo tulla itse paikalle ja todeta sitten, että mitä mieltä on. Kyllä, hyvin sanottu. Mites Turussa
elokuvan tekeminen? Oliko niinku semmoinen, että onko Turku jotenkin niinku erilainen paikka esimerkiksi tehdä elokuvia tai kun Vares on turkulainen hahmo, moni tunnistaa, niin ja elokuvassakin nähdään paljon turkulaisia paikkoja, niin mitä sä oot niinku sellaisesta niinku mieltä tai niinku, millaista se on ollut tehdä elokuvaa täällä? No täällä on ollut ihan mahtavaa tehdä tätä elokuvaa, että Turku on todella kaunis historiallinen kaupunki. Täällä on ollut todella niin kuin hienot puitteet. Me ollaan nähty kaupunkia tosi moniulotteisesti ja myös saaristoa ja päästiin kuvausten aikana tosi hienoihin paikkoihin kuvaamaan. Että siinä mielessä ollaan nautittu. Turku itsessään on ottanut meidät hirveän hyvin vastaan. Sekä kaupunkina että kuten sanoin, ja työryhmästä iso osa on turkulaisia, niin me ollaan niin kuin meidät on otettu hirveän hyvin vastaan ja mä oon viihtynyt kauhean hyvin täällä. Miten kun Vares on turkulaisille se iso juttu aina, niin tuleeko siihen jonkunlainen niin kuin paine tai tommoinen niin kuin lisäaspekti, että nyt täytyy jotenkin erittäin niin kuin turkulaisesti tätä hahmoa yrittää vetää? No ei oikeastaan, en mä sitä kautta ole miettinyt, eikä siellä ole mitään sellaista vaadetta ollut, että täytyisi olla jotenkin arkkityyppi turkulainen tämä Vares. Meillä on lähdetty siitä niin kuin ajatuksesta, että hän on toki turkulainen ja täällähän kaikki tapahtumat sijoittuu tänne, niin se on jo aika iso kehys sille kokonaisuudelle, että en mä varmasti olisi oikea ihminen välttämättä niin kuin semmoista arkkityypistä Turku-kuvaa tekemään, kun mä en täältä alun perin ole kotoisin, mutta kuten puhuttu, niin se ei varmasti ole ollutkaan niin kuin mikään ykköskriteeri tässä. Niin, ei ole semmoinen väkinäisen koominen turkulainen aksentti, mikä pakotettiin opettelemaan, että varmasti kaikki katsoo, että voi ei. No ei ole pakotettu aksenttia opettelemaan. Joo. No miten sitten kysytään, että tuleeko sun katseltu jälkikäteen omia leffoja tai rooleja, missä olet ollut mukana? No joo, se vähän vaihtelee. Kyllä mä niin katson ne, mutta se aika jänne, jolloin niitä tulee katsottua, voi vaihdella aika paljon. Että tämän kohdalla nyt on hirveän selkeä, että mä kävin katsomassa tästä elokuvateatterista DCP-tarkastusversion. Ja se on varmasti kyllä todella pitkälle ihan sama elokuva, joka täällä nyt tänään sitten ensi-illassa nähdään. Ja ensimmäinen katselukerta itselle on siinä mielessä haastavaa, että sitä itse elokuvaa on hankala nähdä, koska sä oot ollut niin sisällä siinä prosessissa, niin siellä näkyy ne, niin kuin, siinä seuraa omaa työtä niin pitkälti, että ei pysty oikein objektiivisesti elokuvaa tarkastelemaan. Onko sitten sellainen joku, että esimerkiksi myöhemmin, nyt kun tästä päästään ohitte, niin onko semmoinen, että tuleeko sun katsottu omia elokuvia niin kuin myöhemmin, vai onko ne aina semmoiset, että ei niitä enää pysty sit katsomaan? Joo, mä unohdin vastata tuohon kysymykseen, mikä oli jo edeltävä. Joo, se tosiaan vaihtelee, että kyllä mä katson oikeastaan omat työni jollain aikajänteellä aina, mutta jos niihin ei synny semmoista orgaanista tapaa, että ei pääse esimerkiksi töiden takia ensi-iltaan tai näin, niin silloin ne saattaa odottaa aika pitkäänkin siellä jossain niin kuin läppäriuumenilla suoratoistopalvelussa ennen kuin ne sitten katsoo, että musta se on ihan hyvä katsoa omaa työtään, mutta ei se ole semmoinen niin kuin välttämätön asia. No miten sitten, ehtiikö sitä muita elokuvia katsomaan, kun mitä on ollut tekemässä? Esimerkiksi oletko viime aikoina päässyt katsomaan jotain elokuvaa? Kyllä mä oon katsonut elokuvia. Elokuvia mä oikeastaan katsonkin. Et TV-sarjoja mä katson paljon vähemmän siitä syystä, että ne on yleensä monijaksoisia ja myös monta kautta sisällään pitäviä kokonaisuuksia. Ja tuntuu, että elämä on sen verran kiireistä, että ei aina ole semmoista otollista tilannetta sitoutua pitkiin TV-sarjoihin. Niin juuri elokuvat on mulle niin kuin siinä mielessä niin kuin mielekkäämpiä, koska ne voi katsoa yhdeltä istumalta. Ja kyllä mä niin kuin katson elokuvia koko ajan. Viimeisin elokuva mä katsoin viime viikolla Yle Areenasta Ruben Östlundin Triangle of Sadness-elokuvan, ja se on loistava elokuva. Joo, näin sen silloin, kun se tuli lehdistönäytöksen meillä täällä, ja siinä on hyvin mielenkiintoinen elokuva kyllä. Joo. Hei, mutta kiitos oikein paljon. Kiitos.
Eli sitten on Mikko Kouki vuorossa. Vares X-elokuva. Millaista oli näytellä Vares-elokuvassa? No oikein mukavaa. Tämähän on siis mun jo toinen käväisy Vares-elokuvasta. Mä oon siis aikanaan näytellyt semmoista toimittajaa Vareksen seriffi elokuvassa. Ja nyt on sitten Bränni, eli tämmöinen paikallinen poliisi, joka itse asiassa on varmaan kaikissa Vares-kirjoissa, niin on tässä leffassa ja sitten tästä on myöskin kuvattu TV-sarja, niin Bränni on sitten myöskin, voi olla jopa vähän enemmän siinä TV-sarjassa. Joo, me viime syksyn nähtiinkin silloin, kun te olitte kuvaamassa kartanolla ja katsottiin vähän siellä, millaista oli kuvata sarjaa, mutta nyt tuli sitten elokuva. Miten elokuvan tekeminen niin kuin eroaa siitä Vares-sarjasta esimerkiksi? No ei se niin kuin työnä kauheasti eroa, että siellä on samanlaista, mennään kuvauksiin ja vähän samanlainen niin kuin, tietenkin se tapa tehdä, että molemmat tehtiin aika hyvällä vauhdilla ja hyvällä rytmillä, että ei siinä oikeastaan ollut mitään eroa. No miten tuttu Vares sulle itsellesi on? Elokuvat tai onko kirjat luettuna? Tai... No Vares on aika tuttu. Mä oon ohjannut itse asiassa teatteriinkin Varesta täällä Turussa. No. Ja en ole ihan kaikkia kirjoja lukenut, kun niitä tulee semmoista tahtia, että ei niitä ehdi kaikkia lukea, mutta on lukenut ja siis voi olla, että mä nyt valehtelen, mutta ainakin yhdessä voi olla jopa 2 kirjassa esiinnyt jopa omalla nimelläni. Ai että, nyt onkin paha, eli tunnustus. En ole lukenut kirjoja, ehkä mä olen liian leffahullu. Niin, mutta Turussa kun seikkaillaan, niin siellä on sitten ihan ollut myöskin joku, muistaakseni sellainen kohtaus, että mä hain jossain Vares-kirjassa niin apteekista postia tai jotain vastaavaa. Ja jossain muussakin on ollut, että on ainakin parissa kirjassa. No niin, ja sekin täytyy myös sanoa, että en ole teatterissa käynyt katsomassa. Kyllä, mä muistan kyllä tämänkin jostain lukeneeni, että olet ollut tekemässä Varesta teatteriin. Millaista on tehdä niin kuin teatterin Varesta? No siihen tietenkin on ihan sitten oma teatterin tapa kertoa ja käsikirjoitus on sinne kirjoitettu, mutta hyvin se toimii sielläkin ja se on ollut meillä tuolla Naantalissa kesäteatterissa, että sitten kun Reijon kirjoissa kuitenkin on sellainen huumori aika vahvasti esillä, niin ne on ollut tämmöisiä ehkä enemmänkin komediallisia dekkareita. Joo. No Vares X, eli tämä on 10. Vares-elokuva jo. Onko sulla itselläsi jotain niin kuin mielipidet siitä, että millä tavalla tämä on tuotu niin kuin tämä hahmo nyt nykypäivään, tai sitten samalla kysymyksenä, että millaista oli näytellä sitten taas tätä sun omaa hahmoa, tätä turkulaista poliisia? No sitä oli kiva tietenkin ja kiinnostava tehdä ja se rooli on ehkä hieman vähän erilainen, mitä mä nyt olen vähän aikaa tehnyt, semmoinen vähän lakoninen ja väsähtänyt poliisi ja mun täytyy tässä nyt tunnustaa, että mä en ole vielä nähnyt tätä elokuvaa. Noniin. Mä en voi oikein kommentoida sitä, mutta mun mielestä Leo Syöman on oikein erinomaisen hieno valinta Varekseksi. Ja hänen kanssaan mun toki oli paljon kohtauksia leffassa sarjassa, niin uskon, että vaikka en ole vielä nähnyt, että leffasta tuli kyllä ihan varmaan laadukas, ainakin siltä osin. Kyllä, ehdottomasti. Ja mainitaan nyt eräät bileet varsinkin aiheutti hyvän naurukohtauksen. Ai jaa, okei. Varmaan mäkin liityin niihin bileisiin. Mahdollisesti juuri niin. Joo, kyllä. Vähän jotakin, joku ruoska siellä taisi sitten viuhua. Mahdollisesti kyllä. Kysytään nyt tällä pikahaastattelun loppukysymyksenä, että paljon sä ehdit itse katsomaan elokuvia? Tuleeko katsottu tai oletko katsonut viime aikoina mitä? No paljon mä oon siis kaiken kaikkiaan aina katsonut elokuvia ja näin, mutta kyllä nyt sitten on ollut viime vuosina ollut aika kova työtahtikin, että ei tule ehkä ihan niin usein leffateatteri, kun muista elokuvat pitää nähdä leffateatterissa, niin
kyllä nyt täytyy tämä asia korjata ja ruveta käymään taas enemmän, mutta kyllä mä olen koko ikäni niin kuin katsonut paljon elokuvia. Onko jotain, mitä muistat viimeksi nähneesi esimerkiksi? Vai onko niin pitkä aika, ettei heti osaa sanoa? No mitäköhän mä oon nähnyt viimeksi? Mä en muista, mutta seuraavaksi mä menen katsoa tämän uuden Jokerin. Se on ainakin seuraavana mulla listalla. Joo. Sen ehdinkin itse jo näkemään viime viikon puolella. Joo, ja se ensimmäinen oli niin hieno, että nyt ehdottomasti todella mielenkiinnolla menen katsoa tätä toista. Kyllä, ehdottomasti. Jatkokysymyksenä, mites oot mieltä Jokerin näyttelemisestä? Pitäisikö meidän nähdä tämmöinen versio jossain teatterissa? Mikko Kouki Jokerina. Aika hieno, aika pahan pistit. Varmasti pitäisi ja se olisi varmaan tosi hieno, mutta mä luulen, että tämän kaltaiset brändit ja tämä leffa Joker, niin siinä ei ole mitään toivoakaan saada minkälaisia teatterioikeuksia siihen. Niin. Yleensä elokuviin tämmöisiä, tämän tyyppisiin, niin on lähes mahdoton saada. Niin. Mutta jos miettii, että esimerkiksi fani-elokuvankin voi tehdä, niin voisiko tehdä fani-teatteriesityksen sitten jollain tavalla? Vai tulisiko liikaa siitäkin vastaan, ettei onnistuisi? Niin, en osaa sanoa. Että esimerkiksi tiedän vaan, että Tarantino ja on moni teatteri ainakin takavuosina yrittänyt saada oikeuksia ja ei ollut mitään toivoakaan, että olisi kukaan saanut. Joo, näinhän se on. Hei, mutta kiitos oikein paljon. Kiitos. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen muistokellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 099 € kuussa tai 299 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheista. Ja jos taas haluat ostaa fyysisiä leffoja, niin suomikassu.fi verkkokaupasta voi käydä ostamassa itselleen 4K DVDtä, Blu-raytä. Siellä kun käyttää koodia Leffahullu, saa 5 € alennusta, kun ostaa yli 60 €. Mikä se mukavampaa? Pikkualennus, ostaa leffat ja sarjaiset fyysinä hyllyyn, koska koskaan ei voi tietää, koska joku suoratoistopalvelu lähtee muokkaamaan leffoja, poistamaan niitä valikoimastaan. Usein kuvan ja äänenlaatu kärsii, koska suoratoistopalvelun pittivirta ei riitä. Kun leffa on fyysinä hyllyssä, siinä on paras mahdollinen kuvan ja äänenlaatu ja silloin niin kuin tietää, että varmasti saa laatu. Sen lisäksi fyysinen leffoissa on esimerkiksi bonusmateriaaleja elokuvan tekemisestä. Ostat jonkun erikoisjulkaisun, tyylikäs steelbook vaikka tai premium-julkaisu, niin tulee kaikennäköistä lisähärpäkettä myös mukana, magneetteja, julisteita, kirjasta, vihkosta sen leffan tekemisestä, kaikennäköistä muuta mukavaa. Sen takia fyysinen formaatti on aina jees. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.